Ollaan. Perkelee. Kato, terve. Hevikokki tässä, morjesta. Tultiin tänne Rapulaa viettää ja... Ei kyllä ole eilisestä mitään muistikuvaa. Mutta... ruvetaan lähdä sapuskaan. Tule sellaista pöperöä, tukka taipuu. Aamupala odottaa. No niin, huomattavasti parempi on. Yeah. No niin, Hevikokki tässä taas tosi toimissa ja tänään tehdään savustettua habanero porsasta. Habanero, valkosipulia, ananasta, cheddaria, mustapippuria ja sitten tätä Jamaican Jerk 114 grillikastiketta. Yeah. Ei muuta kuin ruvetaan nyt väsäilemään. Otetaan rinkulot. Tulee ihan hyvä potkusuus tällaisesta pari habaneroa, kun läräytetään tonne sisuksiin. Ihan semmonen pieni potku siitä tupsa. Ja ananas käsittelyyn. Sisusta pois tuosta noin. Kova osa. Kyllähän se tulee nyt pehmenistä, mutta vitut, pistetään vaan kaikki. Mikäs tää? Oi. Ihan kaikkea on juotu. Tervasnapsia. Oikein makuisa. Sitten nämä cheddarit. Ja nyt on tässä ihan tommosia valmiita peruslättyjä. No heittää tuonne. Ruvetaan valmistelemaan läskiä. Poikittain pitkä viilto ja kaikki noi matskut sinne sisälle. Näin. Oh yeah. Ananasta. Habanerot. Sitten nämä tervasnapsissa marinoituneet huikeat 15 minuuttia marinaadissa olleet valkosipulit. Oh yeah. Cheddarit pintaa ja hyvää tulee. Siinä. Jamaican Jerk. Yeah. Noin. Laitetaan tämä porsas sitten kiinni näillä hammastikuilla.
Noin. Se olisi vähän niinku siinä. Vähän vielä osia. Sitten vielä musta pippuria. Näin. Nyt musta pippuria. Näin syksyn alla, kun hieman saattaa furssaa pukkaa, niin noita valkosipulin kynnet, niissä on ihan oiva resepti tämmöiseen terveellisempään elämään. Muutama kourallinen lastuja, sokeria. Koko tää porsas. Ei kun löylyihin vaan. Omenoita. Niin. Tästä näin jälkiruoka. Savustettua omenaa pienellä porsaan pikatilla sivumaulla. Kato perhana, täällähän kasvaa herkullisia sieniäkin. Taitaa olla herkkutatti. Joo, ei muuta kuin uuniin. Sinne vaan omenat ylälauteille. Voi vittu. Tänä sitten nyt tulee. Äkkiä. Ei! Mitä me nyt tehdään? Possu on ollut tuolla savustuspöntössä nyt semmonen tunti 15 minuuttia ja aletaan ottaa tarjottavat esille ja vähän maistellaan. Oi. Hyvältä näyttää. Hyvin potkaisee. Hyvä on. Nyt tsekataan noita omenoita. Ei hassumpaa. Nyt joka jamppa. Omenat savustuspönttöön. Tää on erittäin hyvä. Tässä oli tämänkertainen jakso. Ja seuraavaksi palataan sitten astioille ehkä hieman talvisemmissa merkeissä. Ei muuta kuin savustuspöntöt pöhisemään ja syysomenia maistetaan. Meinattiin unohtaa tää meidän herkkutontti. Hyvä niin kuin käyttää näitä myös näitä metsän antimia hyväkseen. Aika rapsakkaa. Vähän omituinen olo. Varmaan johtuu tosta omenasta. Mikä on syyt omenasta? Saatana.